Mulla katkes taas yhteys. Saadaan C-osuuskin vielä aikaiseksi. Little puhuu, että itse sai selkään, mutta nykyään sitten jo aikamoinen kipukynnys. Ja Champa sanoi, että isä kasvatti samalla tavalla kuin sitä oli kasvatettu. Niinhän se usein menee. Vanhemmat kasvattaa sillä tavalla kuin heitä on kasvatettu, koska sen he tietää. Että, ja aina on niitä tietysti, jotka tulee sanoon, että ei noin, vaan tällä ja tuolla tavalla. Tässä muuten katke taas yhteys tosiaan, en tiedä huomasiko kukaan. Joku paukuttaa niin seinää, että... Onpas PS4:llä hyvät striimit, kun koko ajan pätkii. No, niin kuin sanoin, niin tää on ensimmäinen kerta, kun ikinä on pätkinyt. Tuota. Mitenköhän mä saan ton? On kuitenkin sitä mieltä, että fyysinen kuritus on ihan hyvästä. Joo. Vitsi! Melkein niin täydellisesti meni. Ei! En olis tarvinnut, kun se yksi kuulaa osua. Kuinkahan... Helvetti, miten kauaks tää nyt meni? No ei se nyt onneksi mennyt kuin tähän asti. Joo, väriskope kyllä, mutta... Auttaako se tosiaan niin paljon? Kyllä kai. Joo, kyllä. Kyllä se taitaa auttaa. Noni! Huhhuh. Nykyinen hyi ei noin saa tehdä, kasvatusrössytys ei toimi. Aika vähän se itse asiassa otti damagea sitten kumminkin. I need a card key. Helpotti. No joo, kyllähän se helpotti. Mikähän sieltä tulee? Joo. Vitsi! Minkä takia sun pöp voi kuolla? Täällä on kasvatettu...
täällä on takaisin, että täällä on kasvatustiedettä pohdittu ja RE4:ssä edistytty. Jonkun verran. Just. Miksi tommonenkin vaatii 4 osumaa? 5 osumaa! Uhhuh. Ei mennyt kyllä ihan vahvasti. Koulussakaan kun ei mitään tehdä, meillä oli biologian tunnilla, Eltsi sanoo, biologian tunnilla open seinällä IS-lööppi, missä luki, että opettaja teippasi oppilaan suun ja teippirulla vieressä. Tällä tunnilla kukaan ei uskaltanut tehdä mitään. Ai, tää on tää mesta. Nyt alkaa olemaan aika vähissä jo. Mihin se meni? Niin, flässiä sanoo Little. No joo. Taas kerran. Vanhat tavat istuu tiukassa. Päivi Räsäsen kielletään kaikki maailma, ei vaan toimi. Jes. Tuttu opettaja. Saa olla Ika rauhassa, kun se on 2-metrinen koripalloilija. Rauhoitti yhden tilanteen nostamalla mielipiteen. Kovaäänisesti ilmaisen vänkäjän tuoleineen luokan perällä olevaan komeroon. Joo, kyllä. Ei muuta tarvinnut. Kukaan ei nykyisin uskalla hiiskua sen tunnilla. Niinhän se tahtoo olla. Toiset osaa kasvattaa ja pitää kuria käymättä käsiksi. Nimenomaan. Se on se, mitä minä ainakin arvostan. Arvostan kyllä korkealle. Mihinkään tässä niinku mennään, että tässä voisi tallentaa. Aha, no niin. Se vastasi siihen kysymykseen. Hyvää iltaa kaikille, sanoo T-Play Games. Sitten. Tuleekos täällä taas läähättäjää? Eräs opettaja oli reilu, sanoo Little. Ja hyvä. Ja kerran ärähti ja kiroili. Niin sitten oli hiljasta.
Meillä Amiksen Enkun Ope oli ammattilainen, joka on tullut Suomeen monta kamppailulajia, ei koskaan tunnilla katsonut muualle kuin takaseinään. Miksikö? No kun hän ei katso kuin vihollisiaan silmiin. Joo, toi nyt oli vähän tommosta hifistelyä. Mulle taas aina opetettiin, että vihollista ei katsota silmiin, koska silmillä voi hämätä. Kannattaa katsoa tähän rintaan. Tähän näin rintaan, koska siitä näkee, mitä toinen tekee. Katsomatta, ei tarvitse katsoa silmiin. Sen selkäpuolella on jotain. Sen selkäpuolella on jotain. Iron Maiden, hyh. Vai niin, että hyh Iron Maidenille. Opettajia lakkaa pelkäämästä siinä vaiheessa, jos itse on joskus sellainen. Mistähän mä oikein olin tulossa? Siis mä olin tuolta tulossa, eikö vaan? Siis tuolta tulin. Kyllä. Jes, hyvä. Eli tästä jatketaan normaalia menoa. Ei kun siis tuo piikkisika on nimeltä... Niin joo, kyllä. Se on telotusväline. Härskiä kyllä. Onneksi noit ei enää tuu. Ei vai! Oliks se siinä? Okei. Kova juttu, jos se siitä oli. Mut joo, kyllä toi iljettävä on. Ehkä siinä on se, että... Tää on tää laboratorioalue. Se on niinku tarinallisesti helppo perustella, että niitä tulee. Oho. Ja sitten... Toisaalta taas sitten... Ne on hyvin rajallisessa... Käy vähän niinku tylsäksi jossain vaiheessa, koska... Toi on kumminkin se sama prosessi. Ja sitten ei voi tehdä sitäkään, että sieltä tulee montaa yhtä aikaa. Koska jos sieltä tulee monta yhtä aikaa, niin se vähän niin kuin valitettavasti Dark Souls 2:ssa oli, että tehdään sitä haastetta sillä, että niitä on monta. Tulee vielä. No niinpä niin. Niinpä tietysti. Luola sit. Selvä juttu. Kyllä mä nyt kans vähän ajattelin, että niitä tulee. Petri... Niin justi. Petri Maljoja. Jes. Hyvä juttu. Ei ku ettepäin. Mhm. Jake Lahes. Joo, tuolla laitettiin jotain kiinni ja sitten tullaan takaisinpäin ja on kauhea meno päällä ja go hello. Olikos muuten just noita ampunoita lintuja, niin tulikohan siitä jotain? Ei.
Et ajatellut Ashleyä hakee. Jaa! Aivan! Ois ehkä voinut senkin tehdä, kieltämättä. Eipä se anna varmaan päästäkään, ellei. Aivan. Täytyypä tosiaan muistaa, että se Ashley voisi ehkä hakea. Selection of what are you selling? Is that all? Thank you. Nää ei sopinut yhteen sen kanssa. Thank you. Kyllä mäkin olin opettajien suosikki, mutta mites se menee, pidä ystävät lähellä ja viholliset lähempänä. Tactical Vest. Nyt onkin tiukka tilanne. Ostaako Tactical Vestin vai poveria aseeseen? Kun molempia ei saa. Ehkä kuitenkin firepoweria. Werewolf sanoi, että lokakuun 13. päivä julkaistaan Skylanders Imaginators Crash Bandicoot Wii U. Kolme ensimmäistä Bandicootia. No, sen kun. Come back anytime. Ei oo ihan muu juttu kyllä noin ollut noin Bandicoot-pelit. Ehkä sen takia, että itse asiassa en tiedä miksi ei oo, mutta yksi opettaja jäi hyvin mieleen, sanoo Q-robotti. Opetti pelaamaan Rogueta. Siinä on ollut eväitä elämään. Little on selkeästi gamer girl. Varmaan tulee hankittua. Ottakaapa pikku hetki, mulla tulee hiki täällä, mä otan päällipaiden pois. Alkaisi jo riittämään, mutta kun ei viitti jättää kesken. Joo. Kerran. No mut nyt. Nyt putoo.
Dodi. Nuoli päähän. Ollaanko jo loppusuoralla, kysyy Kuurobotti. No siis tää on 5.1 chapteri ja tässä on muistaakseni 6.2. Eli on tää nyt loppupuoliskolla, sanotaan näin. Tää muuten ihan oikeesti vääristää toi kamera. Mä en oo noin kapea tässä. Noin niinku oikeesti, tää on mielenkiintoista. Miten se näyttää tolla tavalla. Oi, herra jumala, mistä sä tulit? No niin, tietysti. En ole ihan hirveen yllättynyt taas. Ah, meni oikein. Nyt se lähti. Samuli kysyi, että olenko pelannut Ressa Vitonen. Oon muistaakseni 8 kertaa sen vetänyt läpi aikoinaan. Vastauskysymykseen olen pelannut. Joo, Flashi, kyllä. Nyt mä muistin se. Nyt muistin tosiaan sen Flashi. Ja kyllä kannatti. Kun ei niillä oikeastaan tee mitään muuta noilla flasheilla. Se sopii täydellisesti juuri tuohon tarkoitukseen. Jokos tullaan. Joo. Kyllä. Tänne. Ressa Vitonen oli ihan hauska ripulipeli. Ripulipeli. Veristä ripulia 0/5. Miksi se on hiljaa? Vitonen, siis... Let's get out of here. Siis kutonen oli kyllä niin... Kutosesta ei puhuta. Se oli aika ikävä peli. Niin, Eida. Ai. Entäs se... Mä käyn kyllä tuolla kauppamiehellä pyörimässä ensin. Pum-pum. Pakoonen pääse! Eipä nyt enää paljon ikävämmin olisi voinut mennä, mutta... Come on! Älä nyt... No niin, hyvä. No niin. Huhhuh.
haluan käydä katsomassa, mitä siellä nyt olisi ollut siellä. Hämär. Tarvinko mä kenties jonkun... Ai. Tänne tulee hälyttä, jaha. This is Leon. Request backup. I repeat, request backup. HämRJP on varmaankin Hämeen rannikkojääkäripataljoona. Voisin kuvitella. Eikös niitä ole Turussa? Papupojalle hyvää iltaa. Oot vähän myöhässä vaan tullut, että... Voisin itse asiassa lopetella tässä... Menen tonne tallennuspisteelleni. Jatketaan tästä sitten huomenis... Ei kun ylihuomenna, anteeksi. Got a selection of good things on... What are you selling? Olin kuvataidekoulussa, joo. What are you buying? Onhan se aina hyvä siellä olla. Tai en mä tiedä, mutta veikkaisin. Nyt mä voisin nää ostaa pois. Is that all? Is that all? Thank you. Mietin, et eikö 05 ollut satelliittipuhelimia. Niin joo. Tai sitten ei vaan ollut käytössä. Come back anytime. Tosin... Niin, ainakin 2007 oli jo satelliittipuhelimia, sen mä muista. Joka maanantai. Salesman never disappoints. Eli nyt päästiin yksi chapteri siis. Nyt ollaan 5.2. Koska lopetat? Lopetan nyt. Mä katson vaan. Ollaan Labrassa vetelemässä, joo. Eli nyt tosta lähdetään vaan tonne päin ja sit katsotaan mitä siellä tapahtuu. Muuten näyttäisi olevan ihan ok. Meininki menossa. Haulikko on eniten panoksissa.
Tommosin ladata. Noi. Ja kun kerran hifistellään, niin hifistellään nyt tän verran. Joo. Kumarus vaan Litlelle, joka tykkäsi tämänkin päivän striimistä. Ja Lasse sanoi, että seuraavaan kertaan tämähän on edistynyt hyvää vauhtia. Joo. Kyllä tää nyt on edistynyt ihan ok. Ja kyllä se edistyi silloin perjantainakin, vaikka mulla päreet palokina oli tuiseen. Nyt mä lopetan tähän tosiaan, kun nyt on niinku hyvä vaihe ja niin päin pois. Kiitos, kiitos. Ja muistakaa tosiaan, että huomenna kello 18 tiistaina, niin pelataan Until Dawnia, tai jatketaan, sitä toivottiin. Ja yli huomenna sama paikka, sama aika, eli keskiviikkona 14. syyskuuta, niin kello 20, niin jatketaan sitten Resident Evil 4. Mä veikkaisin, että semmonen 3, maksimissaan 4 striimiä vielä, niin ehkä sitten päästään jo loppuun. Mut katsotaan. Mutta nyt, pysykää konsolifinillä. Moi moi!